Sitä on vielä lisää. Ihan rauhassa. Tämä on minun rakas veljeni. Tämä on Ukko. Minä olen liukuväki. Tämä rukka. Pau. Mä osaan puhua vain espanjaa. Ja tietysti intiaani kieltä. Hola. Hola, Pepe. Hola. Minulla on tämmöinen. Laitetaan sitä sinne päälle. Joo. No niin, tulee nyt. Mulla on Pepe apina. Onko se nyt pöyppö? Mullakin on tosi ihana Nalle kotona. Kuinka ihana se on? Mä voin näyttää. Vaikka nyt. Mä voin hakea sen tänne. Sen on nukku. Hola. Hola pöyppö. Me llamo caballo. Como te llamas? Hola, Janis. Sinä ei ole lasten. Tää pitää peittää. Millä? Muodolla. Paska! Paska. Minä olen tuolla naisilla. Jos tää ei onnistu, niin meidän pitää raahata, tai kyllä meidän pitää joka tapauksessa raahata, koska kohtaan aurinko loppuu, niin toi aggregaatti. Ja miten se taas kytkettiin alkaa. Mä joka kesä niin kun päätän, että mä just ennen kuin mä tuun tänne, niin mä valvon. Ja sitten valvoisin mä päätän, että mä en ikinä tuu tänne. Tää on Lean paratiisi. Siis onhan täällä ihan. Jos tää toimii, niin sit täällä on mukava. Kas mä sain näin. Tällä mun pitäisi mitata tuolla. Jännitä. Ja mä en ikinä muista mitään vaan mitään. 15 vaihtoehtoa. Jos mä näytän ensin tätä. Vai haluatko nähdä akun ensin? Joo. Näetkö se riittävästi? Se on hyvin epäterävä toi kuva, mutta siinä lukee V. Nyt pitää nostaa vähän ylemmäksi. Siinä lukee V, D, eikö lue?